koska ei ne mitään korjannut tähän 3.17.2. En mä ole löytänyt mitään, mitä ne olisi korjannut tähän oikeesti. Ne toi vaan jotain lisää uutta, mutta mitään quality of lifea ei kyllä ole. Ei ole tehty. Joo, mä hyväksyisin. Yes. Clear to launch. Proximity alert to Viinikainen. Neymar. Miten mä vittu Neymarin päästään säätänä? Joko se lähti? Mä ehtiä nyt. Neymar? Ei! Ai! Oi! Thank you. And please visit...